Terve, meikäläisen nimi on Joni ja tervetuloa ensimmäisen My Day-videon pariin. Syy, miksi tää ei tullut JJ Record-kanavalle, on se, että toi Jami ei ole tässä messissä, vaan mun pikkuveli Rasmus. Moi. Niin sen takia Jami ei ole messissä. Muutenhan tää tulisi JJ Record-kanavalle, jos Jami olisi messissä. Niin mutta ei nyt tällä kertaa satu olemaan. Niin. Ja kans mä tiedän, mä oon kanavalla JJ Record niin live-streameissa paljonkin puhunut siitä, että olisi kiva tehdä My Day-video ja puhunut paljon, että huomenna tehdään ja kaikkea. No ei olla tehty, hei. Niin syy, miksi me saadaan vasta tehty se tänään, on se, että mun elämässä ei melkein tapahdu mitään. Mulla ei ole mitään semmoista niinku kuvattavaa. Koska siis mä oon suurimman osa kotona. Mulla ei niinku, mä en niinku tee mitään. Tai sit jos mulla on joku tapahtuma, niin mä unohdan sitä kuvata. Mut joo, nyt kun tuli tämmönen mukava, kiva Tukholman reissu, niin pakkohan se olisi rupea kuvaamaan. Fiilikset? Ihan hyvät. Mahtavaa. Mutta kohta puoliin lähdetään 19 yli lähtee juna. Niin sillä mennään. Kellohan on tällä hetkellä 4 yli. Tultiin tähän pihalle tälle aikaisemmin kuvaamaan. Niin saadaan kiva. Mutta niin ruvetaan kohta puoliin käppäilemään junalle. Odotetaan, porukka tulee kassaan sitten niin mennään niin Helsingiin, niin siinä on jotain pari niin asiaa, mitä pitää hoitaa siinä välissä ennen kuin päästään reissuun. Niin porukka rupeaa kasaantua pikkuhiljaa tässä ja ihan mukavilla fiiliksillä mennään. Tuo on mun niin repunkantaja. Joo, mä oon sun repunkantaja. Me nähdään seuraava kerran junassa. Junassa ollaan kovaa vauhtia matkalla kohti Helsinkiä. No, mikä on nyt tämänhetkinen fiilis? Ihan hyvä. Tästä vielä. Mut joo. Kommentoikaa alas, mitä te tykkäisitte, jos kuvattais esim. Sille JJ Record-kanavalle. Niin kans tämmösiä, niin kommentoikaa tykkäisittekö niistä. Oikeastaan me kyllä tehdään niitä, vaikka te ette tykkäiskään. Joo. Vitun pyhä valtakausi. Tää biisi räjähtää kuin joku tauti. Jengi grindaa liikaa, pysähdy vauhtiin. Ne palaa loppuun eikä pidä yhtään paussia. Musiikki siellä täällä lässyllä. Ehkä hyttiin saavuttu. Tere. Ei oo Tere kuule, kun Heissan. Heissani. Jaa. Heissan. Täältä laivalta kuulet. Me ollaan menossa tonne Ruotsiin ja... Mä voin niinku, tää on oikeesti legit, oikeesti niinku tosi hyvän näköinen siis, hytti. ootteko te nähnyt siis? Tää hytti on ihan priimaa. Siis kattakaa, täällä on siis kaikki kuule. Tässä on hieno tämmönen puhelin, peili. Siis on tää nyt niinku Siljaan verrattuna aika pieni, mutta on oikeesti tosi hieno. On ihan hyvänlaatuinen telkkari. On. Katsotaan vessa. Tääkin ottaa vähän kivemmalta sitten. Ilmastointi löytyy. Samsung. Oi Samsungin telkkari, nyt on kuule kaikki. Nyt on kato kaikki, kyllä löytyy Samsung. Ja tiiäks, ei kato heti rupes lähtee ohjeet kuule jos tulee. Pidetään vaan tää kato päällä. Sitten täytyy katsoa tämmöset modernimmat. Iskä, me nukutaan Janinkaan yläpunkissa. Sä nukut tos, Jani ja me nukutaan ylhäällä. Paini. Sulle ei ole vaihtoehtoa kuulemma. Jani sano, sulle ei ole vaihtoehtoa, sä nukut tässä. Sekä nuorten ohjelmaan on saatavilla aivan infosta kannelta 7. Ja suurin osa aktiviteeteistämme tapahtuu yökerhossa kannella 8. Toivotamme teille hauskaa merimatkaa. Hej alla barn och barnfamiljer och välkomna ombord. Täällä ollaan. Täällä on tämmönen juomatarjoilu, ollaan jo katsottu täältä vähän juomia. Tere. Ei oo Tere edelleenkään. Heissan. Joo. Täällä ollaan laivalla
varmaan tänä illalla käydään vähän juomaan. Odottakaa hetki, niin suunnitellaan vielä tätä jotain. Näette myös varmaan tänään sellaisen shown ja muuta. Ja varmaan näette täällä vähän kierroksia, vähän kaikkea. No niin, nyt ruvetaan pikkuhiljaa lähteä seikkailla tuonne laivalle. Ensin käydään nyt juomassa jotain hyvää ja käydään muuten kiertelee laivaa. Joo. Mutta me nähdään tämän laivan aikana vielä. Kyllä. Onko sulla muuten kortti? Tuli. Mulla on kortti. On mullakin. Me lähdetään seikkailemaan. Moro. Okei. Ai joo. Eli näköjään suunnitelmat muuttuu, että pitää lähteä heti alkuun taksifriin. Sori vaan mun väärä suunta. Se on tuolla. Ai mennäänkö ne tällä porukalla vai? Eikö ne tuu? Ne tulee. No niin odotellaan niitä. Hei. Sinä. Tänne me mennään. Hei, pakkaa meidän on tänne mennä kuule. Täällä on PlayStationi, Shopee ja kaikkea muuta. Onko se ylin? No toivottavasti. Se on nyt. Joo. Miten sä oot ajatella, miten nää hittit on niin aalloissa, kun tää keinuu, mitä hittiikin sitten? Ei se hitti kestä. Kyllä se keinuu. Hei, no täällä on muuten kirkasta. Tänään meillä on suunnitelmia. Tänne meni jo. Siellä oltiin. Tonne mennään. Jonnekin tonne päin. Pari minuuttia aikaisemmin. Odottaa syödä suolaa. Mistä ei toimi? Kyllä täällä on. Niin justi, pari minuuttia sokkaa. Paljon. Niin, Joni ja mun. Koirien vuosissa. Ja mä oon koira. Eikä tää niin. Se missä lukee backfree, niin sinne. Mitäköhän sitä ottais? Hei, tää on ihan. Tää on semmonen aine, mitä otetaan niinku ulkomailla. Täällä on juoma. Joo. Mun näyttää otetaan aina ulkomailla. Ai sä otat tollasen. Joo. Tollas nokkoa. Ne on aina pahoja. Oma mielipide. Patteri. Okei, miten tää logiikka täällä oikein toimii siis? Siis täällä on 2,10 € tämmönen niinku normi, kokoinen Red Bull. 2,10 € monsteri, tämmönen iso monsteri. Mitä? Siis mitähän? Ilman muuta ostaa sillä hinnalla isoa. No? No en osta. Sitten jos aloitusjuoma, aloitetaan reissu. Mistä sais kaiken hyvät takas? Oot lapanen, joka etsii toistaan. Motherfuckers! Ei edes sauennut. Ei. No, muistetaan sä sitten. Siinä on sulla avain. ainakaan kuohuu vielä, että... Mä mennään tuohon Sandekille se 9. Joo. Yes. Ja iskö meillä paljon äsken matolle Joni juoma? Joni juoma levisi lattialle. Kun se kuohus. Ja reissu aloitus juoma mun osaltakin tosta. Täältä sitten mä sitä peleitä tarvitse. Oi sihahtaa! Tää on muuten raskas. Täällä on muiden puuhe. Mä otan tää pikkupuuhkeen. Okei, hei. Kuten näette, reissu aloitus juoma meni hyvin. No, muistetaan tää nyt ainakin. Hei, kattokaa, se oli korkea ilman kuohumista. Joo. Me tullaan tarvittu. Juu, kuntoon tarvitaan. Kiva, nyt meni housukki, voi. Tätä kippistelyt ja maistetaan. Tätä kippistelyt ja... On muuten hyvä. Suosittelen. Oikeesti yllättävän sellainen. Se oli kuin omenan rosea joku semmonen siideri. Joo, mutta tässä Oli ton. Tässä niinku maistuu se vähän se rosee. Nyt on suunnitelmissa, että aloitetaan nyt tällä. Ei suunnitella silleen mitään. Mennään fiiliksen mukaan. Tästä varmaan kohta ruvetaan lähteä tonne. Se kun rupee ilta pimentymään ja silleen, niin varmaan oikeastaan kohta puoliin. Me ollaan oltu tunti matkassa melkein, niin kohta puoliin juodaan. Aloitellaan nyt tää ja katsotaan mitä juodaan ja ehkä voitais vähän jotain suunnitellakin
Juu. Ja sitten mennään... Ainakin mennään sinne jonnekin yöbileisiin ja... Midnight Show. Juu, sinne mennään ja... Siellä on juodaan, mutta kyllä nyt tästä... Kontenttia tulee, älkää huoliko sit. Joo, älkää siitä huolita. Tänne tulee. Me nähdään sitten jossain vaiheessa. Yes, moi moi. Lähdetään takaisin tonne laivalle kiertelee. Katsotaan mitä me keksitään, mä en vielä tiedä. Pelihalliin. Pois. Noniin, katsotaan mitä se täältä löytyy. Mä en tiedä itsekään. Moi. Mulla on... Itse sä sit hävittää yhtä. Tuli vaan mieleen meillä... Ei. Ei jos... No on välillä niin sokkeloita nää nää laivat. Käydäs ylöspäin. No mennään sinne eka. Mennään päin mennä joo juomaan. Tässä jokaisessa kerroksissa siis on tossa. Mennäskö... Siltissä on. Tässä on kahtelee. On me tämmöistä hyvää. Nekin on. Mitä mieltä? Kato. Tässä on pei. Pitää mennä vähän räppiä väsätä. Meikä melkein vähän väsätä. Kuinka tuo omaa Aina jaksa painaa. Tää on oikein kiva. Mä tykkään tästä. Siis kato tuolla niinku meri vaan menee ja mä mennään tästä. Mut pakko sanoa, että ne on tosi hitaita hissejä. Joo, mut kiva. No on vissiin joku semmonen maisemahisse, että tää kuuluu olla vissiin. Se ei siellä on vissiin... Mitä toi on? Mitä näkee löydätte? Siis tuolla ihan tuolla on jotain maata tossa. No tää näyttää vähän kivemmalta tämä. Mä oon lukenut tän ihan vissiin päin honkea. Joo, se on mennä. Se on koko ajan tuolla siinä. Se on koko ajan tossa. Se on tossa suunnassa. Toisaalta meidän pitää mennä tonne aina. Täällä pitää mennä ulkokautta. Täällä on tosi kiva. Ei tässä kyllä läpi pääse. Tää on hieno. Tää on tosi hieno. Tuolla jossain tuo vähän kauempana on jotain. Ei joo, tänne. Vittu toisin siinä. On hei, tää mä tykkään. On hieno. Tuolla on joku laiva tuolla, mä en tiedä näkyy sitä kamerasta, mutta tuolla päin tuolla jossa on joku laiva. Tai Midnight Show. Niin siellä saattaa olla se varmi. Nyt mennään seikkaan ja sille sitten mennään. Tuolla menee ihan sikanopeasti, mutta kyllä se näyttää siltä. Se on ihan varma. Ja se on joku tommonen viskavalla keiksi. Se näkee just kato yhdellä lailla katsottu alla. Pikku vaan mua. Se on vaan mua. No niin. Katsottiin tämmönen kourapeli, niin katsotaan, että kukoistaako onni. Älä jaksa. Selviä. Ei varmaan. Häh? Eikö nyt? Oi. Ei nyt se mennä uudelleen Retiissä sun tilit. Kato. Eikö kato? Retiissä sun tilitys 2. Mä en pääse mun tilille. Häh? Mä en pääse sinne mun tilille. Ei ku hei, kato. 18 plus. No, heipä. Ei auta, ei auta. Ei auta.
Yritettiin nyt ainakin. En nyt kato yhtään huomannut, kato. Mut menikö sun... Kato nää kaikki aina silleen. Hei. Mennäänkö me nyt, hei, mun mielestä me voitais mennä sinne kanneen haetaan tuolta kaupasta jotain ja mennään sitten. No niin, me nyt päätettiin, että käydään nyt Tax Freessa ainakin kattoo jotain. Hiukset taas aivan sekasin. Olisiko nyt tiiäks tää? Olisko vai? Tämmönen. No miten me sit tehdään senkaa? Sit kun mennään sinne. Meillä on mukit siellä. Siellä oli 4 mukia. Eikö sen toisenkaan? Ja 0,0. Otetaanko tämmönen? Se. Voi ottaa tää. Otetaanko sit joku toinen testi myös? Ei. Ei vaan otetaanko toi ja sit jotain snackia? No tätä jotain snackia, joo. Nyt on kohva tossa, että mennään pyttiin juhlistaa. Minne sä meet? Eli mä otin yksi ylempää. Rip my money. Maksa vaan 4,50 €. Ei tää mitään halpaa touhua. No niin. Hätäkeskus. Rasmus Vitelipäivää. Moi, mitä tänään? Juodaan täällä viiniä, eli... Voi ei saa jotain pöksyjä ylös. Ei me tolle linjalle Ei lähetä. saa pöksyjä ylös. Voi hitsi. Noniin, laita mukeihin. Toh. Meillä on tämmöstä makkarakapanussia. Nyt varoita, ettei kuohu. Oikein. Too on muuta hei. Hei, ootko haistunut tätä? Todella. On. Oi että. Kuulkaas, me otetaan tätä viinin kautta tätä herkkuu. Olkaas hetki siinä. Hätäkeskuspäivää. Kahteen lasiin se meni yksi Soititte pullo. hätäkeskusnumeroon. Ottakaa 1, jos haluatte ottaa ambulanssin. Soita. Ja laita 2. Meni klassikosta vielä. Hei, missäs mun viinilasi? Siinä on se. Meillä meni yksi pullo. Oi tää saattaa olla aika vahvaakin tavaraa. Oi että, kuulkaa. Nyt on. Kyllä. Mitä? Olipa vahvaa. Kumpi? On tää. Legit on, mutta oikeesti hyvä. Mm. Suosittelen. No, noin. Mitäs me tehdään? Tilanne on nyt semmonen, että suuri osa baareista tai laivalla on K18. Mutta, onkohan sittenkin, kun me nähtiin se baari, ei vaan karaoke, onkohan sekin K18, onkohan Midnight Shows 18? Ei on, siis se alue vaan 18. En mä ei tiedä se missä Midnight Shows on, kun ei me nähty sitä. ei nähty keskustelua vasta keskiyöllä. Niin, mutta se pitäisi olla se lava jossain. Joo, mut se on jossain. Nyt ei kyllä tiedä yhtään mitä me tehdään. Siis tuolla niinku ylhäällä on baari, mistä me saadaan kyllä, mutta siellä ei oo sitä, mitä me halutaan, sitä icebergsia tai jotain juomaa ja sitten joku mansikkalimu tai joku semmonen alkoholittomia juomia. On pakko käydä kyllä nyt tuolla WC-puolella. Niin nyt me ei kyllä yhtään tiedä mistä me löydetään niitä. Kovasti ne vaan telkkarissa mainostaa, mutta niissä ei Mä käyn tuolla WC-puolella. Okei, se voi olla, että ne on siellä K18-alueella. Hei, tuli muuten mieleen, eihän täällä ole paperia. Eikö? Ei! Mitä vitu se olisi olemassakaan? Siis paperia. Eikö oo oikeasti?
Niin meillä on toi vessapaperi loppu, niin jos toisitte. No kun se Ei meillä ole olemassakaan. lopetti. Ei niilläkään ole vessapaperia. Voi vaan sanoa, että tehty, että mitä saa. Niin me ei kyllä yhtään tiedetä, että mitä me tehdään. Mä haluan nyt vasta. Vessapaperi. Haluatko niitä nakkimakkaroita? Ai mistä? Tax freest. Mä ajattelin, että jos mä hakee. Ai mitä nakkimakkaroita? Niin, Ai lisää noita. niin. Voithan niitä jos tuot. No mä tuon. Ai ihan oikeesti lähdet hakemaan. Joo. Lähdet. Mennään kattelee. Mitäkään sitä ottais? Mä mietin, että olisiko tämmönen jotain roseeta. Koska sinne toiseenkin suuntaan niin mennään ihan tasaisilla askelilla. Ja se millä merimiehet täällä laivalla toimitaan, niin tähän tarvitaan sieltä perinteistä merimiesten voimajuomaa, eli rommia. Ja meillä on täällä nyt se mikromatikon rommi, eli ihan kampanjan hintaankin. No Joo, noin. Kesti pikkusen kauemmin hakeminen, koska siis kortinkaan oli äsken jotain ongelmia, että se kone ei suostunut ottamaan sitä mun korttia, mutta kyllä se äsken loppujen lopuksi otti, mutta säikä, että unohdinko mä laittaa sen, että se on että käy EU-maihin. Mutta onneksi ei ollut siitä, saatiin onneksi hyvin. Onneksi saatiin hyvin nää. Mä ostin nyt molemmille omat nakit ja sitten ton viinin yllätyksenä. Room service. Tää on vittu ääliä. Mitä vittu? Mä ostin nyt Eikä ostanut! Jaha! Oi jumatsukka poika, nyt ollaan kännissä koko ajan. Noniin. Onks nyt vähän kivempi? Ai Ostin nyt onko? tätä roseeta. Molemmille Etkä oma. ostanut. Etkä ostanut. Siis se mun kortti, sen oli jotain ongelmia. Niin? Et se ei alkuun ottanut, kyllä se loppui ja lopuksi mitä otti. mitä sulle siis tapahtuu nyt? Niinku on sulla vielä rahaa meille illalle? On. Ei oo siitä ongelmaa, mutta Hyi. mutta on Eikö- sit muistaa, että on se fiiniä, että tää ei oo sama kuin toi, että se ei oo hiilihappoja ollenkaan. Eli tää saattaa olla vähän vahvempi. Juoppa noin kaikki. Tää on semmonen punaviinimainen. Eiku ehkä valkoviiniä enemmän. Näin. Tätä kuuluu sit juoda silleen nautiskelemaan. Okei, tää haisee yhtä pahalle. Otetaan vähän nyt Mä en oo ikinä juonut roseeta, mutta tää tuoksuu niinku heikolle valkoviinillä. Maistetaan. Noniin, jippiskulaus. Itse asiassa, Maku on heikko valkoviini. niin mut ei oo niin paha kuin tää äskeinen. Ei Mun mielestä toi läheskään. no ihan identtisen kuoharin kanssa. No niin, onkin. Mä tykkään kuoharista ja viinestä itse. Mulla on vähän tätä, kun ikinähän kaikki ei voi mennä vähän niinku suunnitelmien mukaan. Esimerkiksi niinku nyt tässä tilanteessa. Kyllä ne jotain yrittää tällä hetkellä. Mä sanoin, että ei oo vessapaperia. Sen ei ollut käyttänyt vessassa vessapaperia, kun se ei löytänyt sitä sieltä, mistä mäkin sen löysin. Ei se on siinä. Oivat, että Midnight Sausta löytyy niitä meidän juomia, mitä me ollaan haluttu. Ei löyty. Ehkä löytyy. Toivotaan, että löytyy. Mutta onko se nyt se olisi 18? Ei, kun se on nuorista. No niin, sitten noin. Unohdettiin vähän kuvata, että tuossa käytiin äsken syömässä ja nyt me mennään showhun sinne Midnight Show. Muistakaa yhtä mitä muistiakaan, missä se oli. Mä en muista mitä tuossa silloin viime kerralla tapahtui, niin sori jos toistelen sitten samoja. Mä oon meinaan pikkusen väsynyt tällä hetkellä ja keskittyminen ei oo mitenkään silleen parhaimmilla tällä hetkellä.
Mä oon nyt aika täynnä. Mennään bilettää sinne Nihnan showhun. Otetaan juotavaa ja chillaillaan. Joo. Vai mitä? Joo. Ja katsotaan. Mutta nähdään siellä. Me nähdään siellä. Nyt on meininki kohdillaan. Joo, nyt on meininki. Joo, älkää kiitti. Moi! Tervetuloa videolle. Me ollaan täällä Midnight Show. Me löydettiin perille. Joo. Ja löydettiin ne mitä me haluttiin. Vihdoinkin. Katsotaan mitä ilta tuo tullessa on. Me tultiin käymään vielä tax frees nopee. Haetaan huomiselle jotain ja tälle päin illalle vielä pikkusen juotavaa. Moi. Vähän jatkoa. Päivä 2. Ajateltiin vielä vähän jatkaa, kun se eilinen maide on pikkusen lyhyempi, niin halutaan vähän pidempi siitä, niin ajateltiin, että kuvataan vielä tää päivä tuolla maissa ja käydään maissa ja sitten kuvataan sitä ja kohta mennään tonne buffettiin. Tää rupee puke päälle. Mut joo. Tämäkin löytynyt päälle. Nyt vielä höydettiin niskaa ja sit mennään syömään. Ei saada vettä eikä lunta keli. On parhaimmillaan Pekka Pouta, laita lämpöä kyl mä kestä. Ei älä sä dissa tätä keli. Bro. Kyl täällä voi auringosta nautti, kohta alkaa kesä. Ja se näkyy jo, tätä koko Suomi on odottanut. Kyllä mittarissa 20 astetta jo lukee. Mut kohta alkaa kesä ja se näkyy jo kohta. Pekka Pouta lupailee lämpöjä, mut nyt se siellä kirjoittaa keleille häpyy. Kohta alkaa näkyy jo näytöjä. Kaunis ilman linnut laulaa. Ei me kauaa kun kesä voi alkaa. Saa talven pimeyden valoksi muuttaa. Miettii sua ja meidän tulevaisuutta. Tää loska alkaa vähän ketuttaa. Haluun päästä jo reissaamaan, nauttimaan kesästä sunkaa. Kala tai vaikka uima, koska talvi on liian kylmä aikaa. Mut en vihaa talven lainkaan. Tykkään vaan kesästä enemmän. Mennään uimaan, ei mietitä huolia, vaan meidän hetkeä, ja nyt tullaan etsimässä sitä pelihalliin, mitä me löydettiin silloin eilen. Me ollaan näköjään satamassa. Mikään kiire, me ollaan vielä kiinni ja ei me nyt ensimmäinen joukossa on niin ulos lähetä. Ei todellakaan. Vuoden ajan vierii, vaan sua yksin mietin taas. Oot valo pimeyteen mun ajatuksissa. En halua sua aina, halua sut kokonaan. Ei jaksas näitä vuosia yhtään jonottaa. Meil ois oma koti, yhteinen kämppää, jossa oltais ihan kaksi. Siksi vuosia mä laskin, otan tulevaa. Meidän unelmat toteutettaisiin kaikissa. Ai 28 on harjoittele. Tuo pitää harjoitella tän mukaan. Meikäläisen vuorotelta, mitä tulokset mä oikein saan. Sä oot niinku tän mukaan kehityskelpoinen. Mä olen kehityskelpoinen. Rokkanen kone. Ollaan menossa kohti hyttiä. Joo, näin me tehdään. Lähdetään katsomaan maata. Että miltä sieltä näyttää, niin mennään. En tiedä mitä noin on nyt suunnitelmalla. Vanhemmat, niin on vähän paha. Mennään sanomaan mitään.
Tää kesä paras ikinä. Tänään hoosaat. Näinpä. Me ruvetaan näköjään päin menemään maata kohti ja sillä mennään. Mitä täällä tapahtuu? Jengi pelkää. Ja saa jengit selkää. Ei hyvä päivää tää Me käytiin semmosessa Amerikka-shopissa ja me löydettiin näitä. Ketkä vielä muistaa näitä, kun näitä oli vielä myynnissä? Näitä ei muistaakseni ainakaan enää oo näistä niinku näissä muovipurkeissa niitä. Näitä. Ne on kyllä hyviä. Mä muistan nää. Mut niin, jos te ootte nähnyt, niin kertokaa missä niitä on. Mut silleen, se pitäisi olla semmonen normikauppa. Semmonen ruokakauppa, niinku S-Market ja K-kaupat ja kaikki tämmöset. Niin käytiin nyt ostaa täältä. Joo. Otat varmasti lisää viha kun muut kokannut jotain helvetin hyvän lihan jengi menee vaan ja kuolee rikkaita köyhät kengi pohjii nuolee niin kauan kun tää kestää et sä voi meitä ikinä enää estää. Tää on hirveä niinku muistelinkin. Hyvä. No. Ei tunnu missä. Tää on kyllä aika mielenkiintoinen. Tää on tämmönen pitkä tämmönen. Mä ei oo suorat. On tämmönen pitkä tolleen alkuun. Normaalia pidempi mitä niinku Suomessa. Hei, muuten mistä iskaa? No se on se, meni vessaan kai. Mut nyt me tultiin kattoo tänne kauppaan. Yhtä juttua. Mä en vielä kerran mitä se on, mutta te näette kyllä sen. Ei voida sanoa, kun se on yllätys. Ei, se on vaan purkki. Sen voi sanoa, se on vaan Okei, se on vaan purkki. Se on kyllä ihan liian hyvä vihje. Se on purkki. Sen enempää me ei kerrota. Noniin. Mä en tiedä, onko tässä. Yrittäkää arvaa purkkia. Katsotaan, ei tässä ole kahvia, emme sitä ota. Mennään me tänne näin. Ei vielä paljasta, mutta saattaa olla hyvä kieli. Nimittäin oikein hyvä. Ei me nyt tonne asti olla mennyt, se on jossain tässä. Goody. Oh my god. Okei, tää on aika outo. Mitä tää niinku on? What? Onks tää joku niinku... Pulveria. Eiku, tää on pastilleja. Kiekossa. Okei, pitäisikö he ottaa? No ei todellakaan oteta. Tää ois kyllä aika legit ja kiva. Legit, mitä tää on? Hyi. Paljonko se maksaa? Se ois niinku 2 euroa. 3 euroa maksaa tommonen. Kuva tätä. Okei. Hei, tässä. Olisiko tässä? Ei oo. No me jatketaan etsimistä ja katsotaan jos löydetään. Matkan laivalle ei löydetty sitä mitä me etsittiin Rassen kanssa. Niin Itse asiassa, kuunnelkaas nyt, me löydettiin tuote, mutta oli liian kallis meille, niin me ei voitu ostaa tätä. meidän kun täällä ei käy niin noin eurot, käteiset siis, Niin me ei niin ei saatu sen takia Muuten olisitte nähnyt kontsaa, kun me oltais... vedetty sitä, mutta no se tulee sitten jossain vaiheessa sitten. Ei, Mutta eli nyt ollaan menossa laivalle, päästään Suomeen takaisin. Ja te näette varmaan viikkoisen osaa hahtukolottiin. Siinä on pysäytys käynnissä. Se autoilija ei ymmärrä sitä. Nyt se ymmärsi. Ai. Katsotaan mitä me illalla tehdään ja eikä, kyllä me nyt jotain tehdään varmaan ihan samaa settiä niinku eilenkin. Ei se huomannut. Mut katsotaan mitä laivalla tehdään. Kaikkea kivaa ainakin. Nähdään siellä. Ollaan saavuttu hyttiin takaisin ja annetaan nyt hetki varmaan lepäillä ja sitten mennään tax free ja katsotaan mikä tilanne. Otetaan laiva lähtee. Aika lailla joo. Joo, ja sitten lähdetään jossain kohtaa pelaamaan Minigolfi, tämmöis hohtogolfi. Mä oon ihan hikinen. Mut joo.
Katsotaan. Mainita, niin me ostettiin jostain kaupasta. Ostettiin näitä lihatikkuja. Mä otin tämmösen normaalin ja sitten mä otin valkosipulin. Näillä mennään. Lähtöä, niin mä ostin tämmöstä Bomba Blue Energia. Mä veikkaan, että on energiajuomaa. Joo, mäkin veikkaisin, mutta mä oon nähnyt jollain. Joku sanoi, että toi on turkkilainen tuote, mitä Joni pitelee. Tuo on tosi hieno. Siis mä tykkään niinku tästä niinku itse lasista. Ja sitten tää väritys on tosi hieno oikeesti. Joo, mutta ootteko te kuulleet, että toi on kuulemma turkkilaistuotetta, ettei Mä en tiedä. Oi Miksi Joni sotkee taas? Tiedätkö, että Joni on sotkenut tällä reissulla ihan sikana siis. Jokainen. Ja mulla ei oo räjähtänyt vielä yhiksikään. Hei, voinko mäkin testaa tätä muuten? Et. Miksen? Maista on se energiaa. Mä veikkaan, että siinä ei oo. Haju erittäin erikoinen. Mä veikkasin, että siinä ei oo mitään energiajuomaa liittyvää. On muuten hyvä. Legit. On. Onko niinku yhteisellä energiajuoma fiilis? Mutta Onko se pyyhäsi? ei. Mutta hei, me nähdään sitten. Me mennään nyt. Kohta. Tai niin, mennään kaupalle. Mennään kaupalle, katsotaan, ostetaan jotain. Mun isoveli osti. Sillä on vielä tämmönen makkaratikku jäljellä. Ollaan menossa siihen iltashowhun, siihen midnight showhun, missä oltiin eilenkin. Tosiaan vain eri porukalla. Moi. Ja nyt mä toivon, että mä näen edes suurimman osan edes sen alumenaa. Viimeksi siitä ei tullut mitään, kun mä yritin hakea juomia, mutta sitten mun kortti ei toiminut. Niin, Siinä mä en nähnyt sitä esityksen alkua. Mikä kerros? Se oli vähän sitä. Hei Onni, ei. Mikä kerros? Mä uskoisin, että se on toi. 7. Oisko ollut 7? Se on shopping. Se on Ei kasissa. se on missä se peli. Se on kasissa. Joo, se peli. Niin se on kasissa. Kyllä tää on. Täällä nyt täältä, sä pilat videot, kun tuolla käy. Niin pilakki. Tiedätkö kuinka noloa se on, kun sä teet niitä kenkenmerkkejä? Se tulee sitten olla ihan täynnä, mä en tiedä, onko siellä paikkoja meillä. Niin, pitää koittaa. Saattaa olla, että menee myöskin seitsemän hommiksi tai sitten ei edes sitäkään. Mulla ei tule hyödyt vielä. No ei me kyllä ihan hirveä etuta, jos ollaan 5 ennen. Ei, tää on aivan täynnä. Hei! Ennen römmylahtialla.
nukkumaan ja huomenna taas aamupala normaalisti ja sitten... Ai 8. En mä tiedä, mutta katsotaan. Nyt huomenna voisin vielä näyttää tuon aamupalan ja sitten laivat pois lähtöön, sit jos siinä. Se olisi niinku sit semmonen, että sit tää olisi sellainen 3 päivän My Day video. Mennään tällä. Se olisi niinku... Nähdään aamulla. Ollaan nuori, elämä edessä, kuuluisuus lähellä, ollaan nyt liikkeellä. Kadun vaeltajat grindaa, painaa rahaa, ei haluta paha, olla niitä, jotka poppaa huolella. Ollaan back, meistä vielä